No niin, katsotaan. Täällä on tätä V-merkittyjä 3, jota on käsitelty kumihanskat kädessä. Ja sitten meillä on tätä 1 O-merkitty, jota on lämmitty. Tää on kerran ollut koiralla suussa. Niin kuin näkyy, niin siellä on jo heti hampaanjäljet, hammastikkoja niistä varmaan tulee suuresta osasta, mutta ei just tällä hetkellä kiinnitetä siihen liikaa huomiota, vaan pyritään katsomaan, että se koira haistaa. Siellä se näki, kun mä laitoin ne kivasti paikalleen. Katsotaan, onko meillä motivaatiota. Hieno mies. Etsi. Hyvä tuo. Irti. Hyvä. Aika taitava. Tosi taitava.